No hyvää iltaa. Tässä Miika PS4 Sorro 95. Nyt kerrataan tämänpäiväisen Jukurit lopputuloksesta. Ensimmäisen maalin teki Jake Immonen ja siitä eteenpäin Rit Karener tekee 1-1 ja Eir Kristoffer tekee 2-1 ja sitten Puistola tekee 2-2 ja Markus Oden tekee 2-3 ja siitä sitten Antoni Honka tasoittaa ottelun 3-3. Ja sitten mentiin jatkoajalle ja sitten ja Antoni Honkasen sitten lopulta ratkaisi Jypille 2 pistettä meille 1 piste. Tänään saldona, että ei olla kyllä ikinä menty näin pitkällä kaavalla noihin jatkoaikoihin, mutta ollaan myö nähtävästi mentikin, että onnittelut Jypille ja kiitos heidän kannattajille tästä illasta ja osalle Jukurifaneille sinne myös isot kiitokset ja jatkamme tästä sitten taas Kalpan kanssa Savon derbyä ja ollaan tällä hetkellä 11. Että 31 pistettä on tällä hetkellä meillä tonne meidän kymppipaikalle tai Kalpan ohi mennään tai näkee sitten. Meillä on ollut muuten hyviä maalintekopaikkoja, mutta ne on vaan jäänyt käyttämättä hyödyksi. Mutta no, näitä sattuu kaikille sitten. Ei me ainoat olla, jotka on hävinnyt. Että saa nyt nähdä, miten me sitten korjataan nämä virheet ja yritetään olla Kalpan kanssa niin kuin, että tarkoitan sillä, että kun Savon derbystä puhutaan, niin me johdetaan sitä 3-0 tällä hetkellä, että siinä olen kyllä tyytyväinen, mutta saa nähdä näistä 2 ottelusta, että miten siinä sitten käypi. Ollaan kuitenkin hyvin pelattu niitä Savon derbypelejä, mutta joo, ei muuta kuin kiitos Jypille ja heidän rumpuryhmälle ja koko jyväskyläläisyleisölle ja tervetuloa sitten joulukuussa tänne pelaamaan ja sitten ei muuta kuin halli täyteen ja otetaan teidät avosylin vastaan, että joo. Mutta tässä oli kaikki tältä erää. Ei muuta kuin hyvää yötä kaikille ja nukkukaahan hyvin ja nauttikaahan nyt näistä ihanista talvimaisemista ja tilaikaahan mun kanavaani ja Superjudokat kanavaa kanssa ja tämmöstä. Joo. Soitsi seuraavan kertaan. Morjens ja pitäkää huolta toisistanne ja voikaa hyvin. Palaamme Kalpa Jukurit pelin tunnelmiin sitten perjantaina. Siihen asti heippa ja hyvää yötä.